Mulla on vähän punaiset nuo silmäalusta, kun minulla olisi ne laput siinä, niin minä olen nyt ajamassa kotiin ja sitten minä menen myöhemmin keskustelun kaverin kanssa. Oh, so I'll be your reason. We won't talk again. Oh, so I'll be your reason. Me ollaan nyt Emmen kotona kaffehausassa, en osaa sanoa sitä. Niin, ja sitten en tiedä, käy ehkä kaupalla ja tälleen. Me pelataan korttia. Minä tilasin tommosta, mitä toi, makuvesi ja sitten emme tommosen mikä kylmä kahvi. Joo. Ja me nyt pelaillaan tässä ja tehdään jotain myöhemmin ja en tiedä, minä kuvaan sitten myöhemmin jotain. Oh, so I'll be your reason. I'll be your reason. I'll be your reason. Joo, eli me tehdään Emen kanssa se mä en tiedä mikä se nimi on, mutta Spiljurkaks tai joku tämmönen. Me ostettiin niitä juttuja ja ei saakeli. Kivaa. Kaikkea tämmöstä kivaa. No. Niinku tää on mun lemppari. Siis saattaa tosi valvassa. Me mennään nyt Juolin eli tämän poikaystävän luokse kuvaa se video. Me just kuvattiin toi video, en tiedä julkaistaanko me sitä, koska se on niin paha. Mutta katsotaan sitten myöhemmin julkaisiksi sitä vai en. Ja me ehkä kuvataan joku toinen video, jos me jaksetaan, jos me keksitään joku hyvä. Oh, so I'll be your reason.